No niin. Joo. Nyt rupii hiukan paljastaa tätä asiaa teille, hyvät seuraajani YouTubeen. Joo, eli tässä tilasin vähän vanituotteita. Vanituotteita. Pipoja ja hoppareita. Muutama hoppari oppi itsellekin. Hoppareitoja tilasin, että mahtuu päälle ja täällä loput vaikka myyntiin. Siitä sitten tulla esittelypidiota, kun ne tullaan postissa mulle. Ja. Tälleen. Mutta palatta pitäjätte IR ja täältä pikku morins.